Tänään on joulukuun 15. päivä. Höppänä tonttu on saanut joulupukilta tehtävän, että kaikille olisi saatava hyvä joulu. Joulupukki tietää, että vain ämmillä on tiedossaan ratkaisut näihin tehtäviin. Tänään tehtävänä on saada sopua Kertulle ja Kallelle. Minä en kyllä sitä tee. Enpäs. Kukahan se tähän tehtävään olisi sitten sopiva ratkaisija? Olisikohan se soputon? Kyllä, kyllä se on soputonttu. Hän osaa ratkoa riidat parhain päin. Sitähän monesti luullaan, että tontut eivät riitele. Mutta kyllä, kyllä ne tontutkin riitelee. Ne riitelee vain niin aivan kummallisista asioista. Joku tonttu saattaa suuttua siitä, että lumi sulaa keväällä. Mikäs riidan aihe se nyt sellainen on? Mutta niin, vain tontut saavat siitäkin riidan aikaan. Ja sellaiseen tilanteeseen kutsutaan soputonttu. Soputonttu osaa tarkastella asioita kaikkien riitapukarien kannalta. Ja se osaa astua kaikkien kenkiin ja miettiä, miltä se kustakin riitapukarista tuntuu. Ja miettii sitten ratkaisua. Mutta riidat on monesti jo sovittu paljon aikaisemmin, ennen kuin sovintoesitystä edes kuullaan soputontun suusta. Soputonttu asustaa tonttulan tornissa. Sieltä se kuulee jo heti kaikki toraat ja ilkeät puheet ja osaa heti tulla paikalle, että riita ei pääsisi kovin suureksi. Mikäs nyt höppönä tontun kenkää puristaa? Ei minun kenkiä kyllä mikään purista. Ihan hyvät kengät nämä on. Mutta minä tulin kysymään sinulta neuvoa. Kallelle ja Kertulle pitäisi saada sopua. No onpas, onpas. Kallelle ja Kertulle pitäisi saada sopu. Mutta tiedätkö? En minä pääse täältä nyt tapahtunutta katsomaan. Saati sitten heidän kenkiään sovittelemaan. Kuule, tätä täytyy nyt oikein pohtia. Miten olisi kiukkupussi? Kiukkupussi. Minäpä en ole sitä muistanutkaan. Mutta annas kun etsin. Sinä höppänä tonttu nyt tämän kiukkupussin muistit. Joulupukki antoi tämän minulle. Minä suutuin kerran minun omalle sukalle, kun se ei meinannut mennä minun jalkaan millään. Joulupukki oli katsonut sitä minun ättäröintiäni vähän sivumalta ja toi sitten tämän pussin minulle ja sanoi, että avaa se. Ja minähän avasin. Tiedätkö mitä? Sieltä tuli heti hitunen hyvää mieltä ja saman verran onnistumisen oivalluksia. Näyttää kyllä siltä, että
Ei tätä pussia ole ainakaan täällä käytetty. Mutta minusta tuntuu kyllä siltä, että tämmöiselle pussille olisi kyllä käyttöä aika monessa kodissa. No kuule, otappa tämä pussi ja vie Kallelle ja Kertulle. No minäpäs vien. Hempelipäm! Mihin kiukkupussia tarvitaan? Silloin kun kiukuttaa, kiukkupussi auttaa unohtamaan kiukun. Silloin kun kiukuttaa, kiukkupussissa on lääkettä kiukkuun. Silloin kun kiukuttaa, kiukkupussi auttaa. Pidä kiukkupussi aina tallessa. Nytpä minä annan sinulle siellä kotona seuraavan tehtävän. Muistelepas tarkasti, oletko koskaan kiukutellut kotona? Jos olet, niin mistä syystä? Mikä siihen auttoi? Joskus jo sinua kiukuttaa, koeta hillitä mieli. Riita kun kaveria keljuttaa ja liian terävä kieli. Kiukkua parhaiten helpottaa, kun sovit riidan aiheet. Sopu on paljon mukavampaa, tässä pussissa siihen on aineet. Onnistumisia, oivalluksia, hitunen hyvää mieltä. Pussin parhaimpia, niitä löytyy sieltä. Onnistumisia, oivalluksia. Hyvin siellä menee. Tästä tulee hyvää joo. Pussin parhaimpia, niitä löytyy sieltä. Joskus kun oikein kiukuttaa, tulee sanottua yhtä ja toista. Se jälkeenpäin niin harmittaa, kun muuten ei puhuisi moista. Kiukkua parhaiten helpottaa, kun sovit riidan aiheet. Sopu on paljon mukavampaa, tässä pussissa on siihen aineet. Onnistumisia, oivalluksia, hitunen hyvää mieltä. Kiukkupussin parhaimpia, niitä löytyy sieltä. Onnistumisia, oivalluksia, hitunen hyvää mieltä.